Lähtö on hyväksytty ja rintamasta numero 3 Brad DeVelu vauhdilla matkaan, samoin ulkoa numero 5 Cesar Duo, sisäradalla 1 West Coast Spider. Laskee nyt Brad DeVeluen suosiolla eteensä, näin numero 5 Cesar Duo toiselle ilman vetoapua. Sitten sisärataa pitkin kolmantena numero 2 BVT Heliona, takarivistä 11 Arctic America on päässyt hyvin läpi ja toiseen ulos. Kolmannessa ulkona 9 Licorice Pipe ja sen takaa iskee 10 Bakboko kolmannelle radalle. Bakboko ei aikaile, vaan ajoissa kärkeä kohden toista rataa. Tällä hetkellä neljäntenä numero 4 Orketto Jet, puolikkaa väliaika on takasuoralla 12.5. Kolmatta rataa 10 Bakboko etenee tasaisesti, sisärataa pitkin neljäntenä tulee BVT Helionin perässä numero 6 Inverigo, sitten 5 sisäradan hevonen on karteessa mentäessä numero 8 Kallela Marquise, nyt 4 Orketto Jet toisella radalla joukon viimeisenä viidennessä ulkona, kun Bakboko on edennyt toiselle radalle ilman vetoapua. Kärki kaksikkona 3 Brad DeVelu ja 10 Bakboko tultaessa kohti etusuoraa. Johtavana takana sisärtaa pitkin juoksee numero 1 West Coast Spider. Sitten toista rataa toisena numero 5 Cesar Duo. Täyteen tulee 1000 metriä ja mennään Brad DeVeluen komennossa. Väliaika on 16.0. Kolmas pari 2 BVT Helion, 11 Arctic America, neljäs pari 6 Inverigo ja 9 Licorice Pipe, viides pari 8 Kallela Marquise, 4 Orketto Jet. Runsaat 800 metriä matkaa maaliin numerolla 3 Brad DeVelu, ulkopuolella toista rataa 10 Bakboko ja pikkuhiljaa alkaa tahtia tulla lisää. Johtavan takana numero 1 West Coast Spider, toisella 5 Cesar Duo ei tällä hetkellä Bakbokon perässä pysy. Sen takaa lähtee numero 11 Arctic America hyökkäykseen kolmannelle, perään 9 Licorice Pipe, mutta kun kärki lisää vauhtia on takaa kiertäminen hankalaa. Väliaika on kolmannelle 500 11.5. Lähdetään viimeiselle puolikkaalle ja edelleen 3 Brad DeVelu lisää höyryä. 10 Bakboko jäänyt mitaan. Jää 2 mittaa, 3 mittaa ja katsokaa viimeiseen kaarteeseen. Brad lähtee lentoon. 10 Bakboko on kakkosena kaukaa takajoukosta. Kirivät hyvin 9 Licorice Pipe ja 4 Orketto Jet kamppailun 2-3 sijasta, mutta tätä ei Kouvolassa ihan joka päivä näe. Brad DeVelu, Tuomas Korvenoja aivan omaa luokkaansa. Tervetuloa takaisin Brad voittajakehään. 10 Bakboko on kakkosena. Licorice Pipe kolmostaistoon. Maalissa 3. Brad DeVelu!